eli nyt tulee kolme asiaa, jotka vituttaa jo. Tähän mulla olisi about 1000 juttua, jotka mä keksisin, mutta mä nyt mietin, että työpäivän aikana aika paljon. Eli mä nyt sanon kolme semmoista, mitkä tulee tällä hetkellä päällimmäisenä mieleen, niin saattaa tulla muistikatkuksia, joten anteeksi. Ja tänään semmoisena ihan niinku ykkösenä tuli mieleen toi kiittämättömyys. Ja siis varsinkin, kun en mä silleen kiinnittänyt siihen oikeastaan huomiota, mutta tänään töissä, miksi mä en koko ajan asento ihan? Kuitenkin ne, siis joku mummo tuli. Okei, mitäs huomasin on asiakas, mutta se oli mummo, joten se on nyt mummo. Niin. Se tuli tälle, että mä en löydä gluteenittomia jauhoja, ja mä oon silleen, joo, mennään katsomaan. Ja oikeesti sit kun me etitään niitä jauhoja vähän aikaa, sit mä oon silleen, joo, ei niitä oo, ja mä oon käynyt katsomassa varastot ja kaikki. Ja niitä ei vaan oo. Ja, niin sit se on silleen, että no on niitä yleensä ollut, että mä oon tottunut saamaan, ja kun mä käyn niin harvoin kaupassa, niin mä oon tottunut saamaan niitä, kun mä oon täällä käynyt. Ja sitten mä en sen oikeesti sanoa silleen, että no vittu, nyt ei vaan oo, että voitko painua vaikka syömään jauhoja vittu katoasi. Tai niinku teki mieli sanoa, että toisesta kaupasta voi käydä katsomassa, mutta sitten kun se jotenkin ärsytti niin vitusti. Ja sitten se oli kuitenkin, ja sitten me mitähän muuta. No sen saman mummon kanssa me etittiin jotain muutakin. Sitten oli sitten vähän myöhemmin, kun se oli jo ainakin 5 tuntia se kaupassa. Okei, ei ihan kuitenkin siltä se tuntui. Niin, ja sit se tuli taas kysymään jotta, että mä en löydä kivettimiä luumuja tuolta. Okei, se ei ollut kivettimät luumut, mutta ihan sama. Ja sit se oli taas sillä lailla, kun mä kävin taas varastosta katsomasta ja olin se, että joo, että ei tuu, että myöhemmin tulee kuormaa. Että on varmaan siinä, että jos huomenna tuut käymään, niin en mä voi tulla huomenna, kun mä oon tänään täällä käynyt. Ja siis oikeesti, jos käyt harvain kaupassa, niin voitko vittu varautua siihen, että sitä tuotetta, mitä sä etsit, niin sitä ei ole. Niinku herra jumala. Ja sitten muutenkin nykyteinien kiittämättömyys mua mennessä oikein ärsyttää ja varsinkin semmonen ylpeys niin kuin vähän vanhempia kohtaan. Koska mä yleensä sanon kaikille mun tutuille terve, kun mä näen ne, paitsi semmoille, joiden kanssa nyt en silleen ole väleissä tai jotenkin. Niin. Tänään entinen opettaja tuli ja sen muksu oli mukana. Niin se opettaja kyllä sanoi terve, kun mä sanoin sille terve, mutta eikä vittu luulko, että se vitu napero teini-ikäinen olisi sanonut mulle, että moi. Vaikka siis se kävi pari viikkoa sitten kaupassa ja mä sanoin sille muksulle silloinkin, että moi. Niin tää vaan kattoo. Niin, oikeesti vittu, tää on ärsyttävää. Ja sitten siis kiittämättömyydestä vielä se, että kun on asioita, joita sä tarvit ja joita sä haluat, niin siis se, kun sulla on vittu yksi miniläppäri, pöytäkone ja vittu normiläppäri, niin sun on vittu vielä haluttava joku minun tuu MacBook Air. Niinku ei vittu, et sä tarvii sitä. Jos se on joku vittu muotijuttu, niin anna vittu olla oikeesti. Sun elämä ei oo sitä kiinni. Niinku vittu sun on diabetes. Mennätkö mieluummin ostamaan vittu liuskoja TK-ta vai otatko vittu MacBook Airin? No vittu mieltä MacBook Airin, no vittu hienoa Hermanni. Oikeesti ei jumalauta mua vituttaa taas kun mä selitän tätä. Mä mietinkin tota tuolla töissä, niin mua rupesi vituttaa niin paljon, että mun välillä oikeesti pakko käydä vittu takahuoneessa, kun mua teki mieli tappaa kaikki. Ja nyt ennen kuin mulla menee ihan yli äyräiden, niin kakkonen. No sit ihan suoraan sanoen kaksilaamaiset ihmiset. Sit just semmoset, että kun sä oot tyyliä mun seurassa tai sä näet mut, sä et tykkää musta yhtään, niin sä oot silti ihan mukaan. Silleen, ai ku ihanaa. Just tollaista, just jotain vitu yläaste heittereitä, jotka on puhunut susta paskaa ja tehnyt munkin itsetunnosta ihan vitun paskan, jota mä en edes koe omaavani, siis itsetuntoa. Niin sit kuitenkin tuolla kaupassa, kun ne tulee käymään, niin ne heti silleen, oi Anni, no onpa ihanaa, kun oot täällä, mitä kuuluu? Mä silleen, joo, päin vittu, mutta silloin olisi sun on pakko olla niille mukava, koska sä oot vittu asiakaspalvelija. Ja sit varsinkin, kun yksi saisi olla eilen tai maanantaina, jos nyt on keskiviikko, niin
just yksi näistä mun varmaan pahimmista paskanpuhujista, joka oli itse asiassa vähän aikaa sitten sanonut mun kaverille, että se ei tykkää musta. Siis se oli joskus juomareissulla vaan päin naamaa tyyliin sanonut, että joo, en tykkää Anniinasta. Niin kun... Ja sitten kaveri oli tietty ollut vaan, että no mä tykkään ihan vitus vaan. Niin. Niin siis se hymyilee siellä kaupassa, kun se tulee. Ja sit kuitenkin, kun mä rupean sanomaan sille moi ja katon sitä, niin sit se on sille, että semmoisella ilmeellä, että mä vittu voispa vähemmänkin jostain. Ja sitten kolmosena mä voisin sanoa ihan mua vaikka, että paarmat on vittumaisia, koska mä en keksinyt muuta, mä vituttaa niin paljon, että mun on pakko lopettaa.